Hei äijät, tiedätkö se näpille? Toi ei oo mikään dab. Mä näytän sulle mikä on dab. Tämä on dab. Hei, tuo on mikä näpi, sun tämä. Mä teet näpi jotenkin ihan oudosti. Jotenkin näin. Mikä tuo oli? Siis niinku tämä se. Eikö tämä se on? Se on kylläkin tämä. Ihan ihme tyyppi, mulle riittää.